PC2. Niin. Minkä takia? No, jos me niin kuin ei käytetä jotain linjaa ollenkaan, niin sitten sen on mahdollista loppua. Mutta siinä on kuitenkin käytettävissä takseja, ja sillä on noita mustia, että se pääsee aika hyvin. Niin. Mutta no, joo, mutta ei muutenkaan. Niin, ja sitten me ei enää pystytä tekemään niin semmosia pikasyhtyjä sitä ollenkaan. Mutta taksillahan pääsee joka linjaa siirtyä. Mutta aika no niin. Niin, kun miettii, että sitten se pystyy saatiin sääntöongelmat selvitettyä. Tämä on kyllä osittain samaa mieltä. Kaikki on selvää kuin pläkki. No okei, okay, no aika hyvä. Ei muuta kuin liikutaan. Me ollaan siis ruudussa 29. Mitä siirtää meillä on siinä? Niin. Me tuossa vasemmalla näkyy, minkälaisia lippuja herra Akselan tällä hetkellä käytössä. En mä tiedä, kannattaako tässä ruveta niinku miettimään, että meillä on vaihtoehtoja ruudusta 29 lähtee. Käytetään sen mukaan, missä se, eli nää, missä se on. Ja se saa joka turkoosit on bussilinjoja. Uusi taksilippu. Niin on, sitten siellä on niinku turkoosit on bussilinjoja, oranssit on metrolinjoja, valkoiset on taksilinjoja. Joo, meidän pitäisi nyt lähteä karkuun niille. Tuossa meidän länsipuolella on vihreä ja sininen salapoliisi. Meidän pitäisi nyt päästä niiden ohi jotenkin, mä luulen, tuonne vasempaan yläkulmaan kohden. Turhaa pitää kirjaa, mutta voi sillä periaatteessa olla väliä. Koska no, meidän pitää kolmannen siirron jälkeen paljastaa olinpaikkamme. Meillä on siis, me yritetään tässä pelissä nyt selvitä tuolla laudalla 24 siirtoa. Sillä että no ei pääse samaan ruutuun herra Xen kanssa. Meidän pitää paljastaa olinpaikkamme 5 kertaa pelin aikana. Eli siirtojen 3, 8, 13, 18 ja 24 jälkeen. Meillä on vaihtoehto on siis liikkua jotain näitä kolmea linjaa pitkin, eli taksilla, bussilla tai metrolla. Meillä on pelin aikana 2 tuplasiirtoa käytössä, eli ne käyttämällä me voidaan liikkua 2 liikettä putkeen. Ja sitten meillä on 5 piilolippua, jotka on jokereita. Eli jokereilla voidaan käyttää mitä tahansa kulkuvälinettä. Ja RNNTHlle tiedoksi punainen metro, valkoinen taksi, sininen bussi. Eli mä pistän vielä sen sinne. Kirjoitan. Onko täällä missään sanottu sitä, että se saa? Ei saa ne liput. Niin. Joo, tuolla sanotaan. Pelin kulussa. Joo, sit jos siinä olisi oikeasti, että sillä olisi vain tietty määrä, eikä se saisi meiltä, niin sit niin sillä lailla pystyy. Se helppo laskee. Että niin, mitä se pystyy liikkumaan. Mm. Joo. Ei muuta kuin mitä ihmeitä. Okei, sieltä tuli ehdotus, eli me mennään tällä tällä kertaa sillä meiningillä, että ensimmäinen joka ehtii vastaan. Me noudatetaan sen liikettä. Eli nyt RNNTH numeroon liikutaan. Kyllä. Olette aivan oikeassa. Okei. Selvä. Joo, sit jos siinä olisi oikeasti, että sillä olisi vain tietty määrä, eikä se saisi meiltä, niin sit niin sillä lailla pystyy. Se helppo laskee. Että niin, mitä se pystyy liikkuun. Sulla on kyllä tämmönen niin oikein tyyliin sopiva mätsäkin. Eiks mua lainkin on voitettu? Etsiville tuli ilmeisesti jonkunnäköinen johtolanka. Taksilla liikkunut. Okei, aloittaa. Jaha, onks peli käynnis vai? Vissiin. Kyllä. Taksilla on liikuttu. Oliks nyt te halutaan, että me mennä busseille tai metroille? Laitaks oven kiinni? Thank you.
kukas meistä sitten, mikä meidän pelijärjestys sekin pitää olla. Aloitetaanko me tähän tehty? Ykkönen. Joo, ottakaa te sieltä. Niin sit menee päin. Toisi pitää aina mennä semmoisia. Siis kuka ottaa? Mä voin aloittaa, mä mietin vaan, että kannattaako mun niinku nytte yksi, kaksi. Mä pääsen kolmella liikkeellä tonne metroasemalle esimerkiksi, jos mä menis eka nytteen. Nyt pääsit semmoisen yhdellä taksilla helposti. Niin yhdellä, siis niin kolmella taksilla pääsit, kun se on niinku... Mikä värinen sä oot? Teidän vuorot liikkuu. Joo. Mä oon punainen tuolla. En mä ei, vielä, mä spekuloin, että mihin mun kannattaisi sillä mennä. Sit, mä mainostan. Jos miettii, että kolmas liike me nähdään, että missä se silloin on. Jep. Niin jos laskee, että sitten menis... Eka jos mä menen nyt tuohon bussiasemalle. Tuoko se Klaus pelaa? Joo. Mikä toi ylhäällä? Mikä numero toi on? 135. Joo. Joo, toi. 161. Joo, eli punainen 161 taksilla. Ja toi menee sitten niistä. Punaista musta. Sitten. Kiitos vuoro. Mikäs sun nimen oliko? Komissaario Max Tugeson menee 111 taksilla. Komissaario mitä? Max Tuges, mikä sä olit? Max Tuges on. Niin, on musta. On musta. Eikö se ole ihan racist. Ilmiselvä? Oli ilmi. Raisins. Max Tuges on ei jaksanut käydä kortteli. Hän haetaan joka vuoron jälkeen. Tätä pitää pieni. Tervetuloa Kinkylle ja Veikolle. Eli... Pelin nimi on Scotland Yard, ja te olette Herra X. Herra vihreä menee kahdesta kuudesta. Tuolla on tuo huoneessa viisi etsivää, jotka etsii teitä. Ja tämä sijainti on nyt täällä oikeassa yläkulmassa, tuolla missä on X. Ja mä yritän olla puhumatta noille tuo naapurihuoneessa mitään. Tuossa vasemmalla näkyy, minkälaisia siirtoja meillä on. X-kö kuulee meidän mietinnän? Jokin. Okay. Sitten ei varmaan kannata alkaa ja miettiä, eli taksilippuja on 3, taksilla pääsee valkoisia viivoja pitkin. Bussilippuja on 3, niillä pääsee... Niin se aina kuulee. Joo, hetkinen. Sitten punainen siirto. Bussilippuja on 3, niillä pääsee Turkooseen. Metroja on 3, niillä pääsee Porossa. 5-3-69. Joo, sorry. Sitten millä näksä liikkuu? Näksä. Anteeksi. Näksä liikkuu. Tää meinaa pitää. Mut sillä on viety jo tota... Niin se on saanut pistaksi. Niin. Eikö Jani, sä merkkasit sinne lisää? Mä vedän yli noin vastit, kun tarvii, jos se piste koskaan tulee. Jos se semmoinen liikkuu bussilla seuraavaksi, niin vedetään yksi liikkuu. Sitten saa joku 8 lisää. Niin... Niin onhan tuossa ollut oikeesti, että menee ihan sattumalta. Kolmannella vuorolla se siis saa sen. Niin täällä alla ei oo mitään. Ei siellä ei niin. Alla ihan, kun ei tuonne tuolla. Vaan tuodaan meille neppari tuohon. No. Mä ajas tajusin, että nyt me ollaan busseissa joo, mutta mehän tiedetään vasta tuolla 18. Et... Ei, kolmasesta noin ympyröiden se on. Eli kolmas siirto, sen pitää kertoa, että mihin se on menossa. Ei se kerro, missä se on. Kui kolmas? Ai niinku alaspäin. Mä oon menossa tolleen. Koska se on vasta vaan joo, se niinku, se niinku, että se kertoo. Mä en ymmärrä, miksi tää täytetään näin. Joo. Eli jos se on menossa... Tavallaan joku ne pyörätään. Jos se on menossa tosta bussilla tohon, niin sitten laittaa 94 bussin päälle. Joo, no sitten tää on ihan fiksu. Mutta mä en tiedä, kannattaako me oikeasti vielä seuraavaksi liikkua itse millään bussilla. Varmistetaan, että nyt sitten... Tai metroa. Tää on kolmannella vuorolla just tuonne. Niin, mutta se on sulla vähän eri juttu. Niin tässä jo, että merkitsee tekemänsä siirron logikirjaa, merkitsee siis, että mihin on menossa, ja peittää aukon sillä matkalipulla. Ai niin, mun ei ainakaan kannata liikkua bussiin. No niin, mutta olisi meidän liikevuoro. Ja mehän ollaan ruudussa 42, siitä on mahdollista lähteä bussilla pohjoiseen, etelään tai länteen, tai taksilla sitten noihin 4 suuntaan. Eli ehdotuksia otetaan vastaan, mihin liikutaan.
Opanse ehdottaa, että bussilla 72 ja selvä. Joo. Mä vien tuolla bussilla. Joo. Selvä, liikutaan sinne. X on ilmeisesti liikkunut bussilla. Ilmeisesti. No niin. Nyt se miehiä. Hyvä homma. Hyvä homma jätkät. Niin kuin tämmösiä infojuttuja täällä. Sitten meidän. Eli bussilippuja. Bussilippuja meni yksin, niin hän olisi päässyt taksilla, mutta oli just hyvä hän, että liikuttiin bussilla. Ei mitään, kunnan pöytää taas hetken aikaa. Eli tämä järjestys pysyy samana? Joo, me otetaan koko ajan. Elikkä niin, ja siis sä olet tässä. Joo, se pitää olla niin. Se on siis lukesäännöissä. Joo, koska se saattaa vaikuttaa. Se vaikuttaa niin, siihen, mihin toi liittyy. Moni asia vaikuttaa. Moni asia. Esimerkiksi se, että vaikka vaihtaisi yhdenä eteenpäin, sekin vaikuttaisi siihen. Mutta niin, muistakaa, että eli siis seuraavan meidän liikkeen jälkeen me joudutaan paljastamaan itse. Eli toivottavasti noin nyt menee kaikki tuonne keskemmälle noin etsivät. 1.28. Joo, eli punainen 128 metron lipukkeen saa nyt. Seuraavaa liikettä saa jo alkaa ehdottaa sieltä sentissä. Ja tosiaan ensimmäinen. En metrolla sieltä pääsis. Siis ensimmäiseen ehdotukseen luotetaan. Luota sun private metrolinjasta. Sitten, Tuukka. Ai ihan Ja taas paukkuu. Twitch-rajat siellä. K24. Seuraava liike. Private ticket sun. Voi vielä Max Tugeson liikkuu sataseen bussilla. Bussilla? Okei. Okay. Ei sillä minä millään muulla pääse. Ja sä, niin tossa. Vähän hölmä olo sahata, mutta on sahtaa. Mr. Green, eli herra vihreä, liikkuu 15.14 taksilla. Tääks niin. Määrärahat tupelee vaan. Pian lakkautetaan koko jardi. Mä oon kaikin ystävässä, mitä se Mr. X on tehnyt. Niin tosta ei pääse kuin bussilla. Se kertoo seuraavan siirton sen jälkeen, niin siis joo. Niin se. Siis, elikkä se merkkaa tuohon logikirjaan, siis tulee näkyviin, missä se on. Ja millä sit se peittää sen sillä, että millä se menee sinne. Mm. Niin siinä ei näy nyt sitten sitä, että mitä se menee. Siis siihen tulee päälle se tavallaan sitten. Että. No ehkä tää menee tonne sitten kuitenkin tonne. Sehän tulee näkyviin se kun. Siis joo, siihen tulee, mutta se myös laittaa, että millä se on mennyt siihen. Keltainen menee siis 124-77 bussilla. Tää on tänne. Täällä on lisää näitä. Mä en ihan varma. Otetaan nyt vielä hämäläisen. Mä en ihan varma sesseeksi mennä laskussa. Komissaario Häväläinen siirtyy taksilla 6.9-52. Niin, sitten odotetaan jännityksellä. Misköt 2. Mr. X. Suha vahingossa menee syliin. Siinä olisi aika huonot ekat liikkeet ollut. Tullut suoraan. Mä tiedän, onko tässä loppujen lopuksi vaan niin tyyliä 6 tämmöistä. Niin kuin hetkinen, siis paljastaako se. Ei nyt se paljastaa, missä se. Niin, mutta se, että tavallaan se nyt on samassa ruudussa. Niin sen pitäisi jo paljastaa. Sen pitää paljastaa, kun se on törmännyt. Eihän muuten voitaisi mitenkään. Niin, ei munkaan mielestä. Mä ajattelin epäillä vähän näitä sääntöjä. Partadude ja O-Pantse on varmaan päässyt yhteisymmärrykseen. Partadudella tuli numero ja O-Pantselta tuli bussi. Anteeksi. No, kulkuväline. Mennään sinne. Ja nyt siis joudutaan paljastaa niitä tuonne komissaarioille. Tai siis semmoisen kolmia. Se on kurkia. Nyt on eri laitteli, kun mä sanon laskemaan. Kyllä mä oikein tiedä. Mä en osaa tästä pyramidia mitenkään. Kurkia ura. Aika haluaisin nyt ehkä tästä taksista eroon.
Saattaa olla, että me hävitään tää siihen, että me vaan... Meidän etsivillä on jotain tämmösiä. Pistäkää ne kannan näin. Ei ottaa yhtään, voittaa vaan. Mulla olis mennä äsken jotain merkkailu väärin. Mehän kolme... Liikkuis kolmeista bussilla? Joo, liikku. No niin, niin. Eli mitä, sä kirjoitat sen sinne? Miellyttääks tämmönen symmetria sun syvyyttä? Vähän. Osa noista vähän eteenpäin. Olipa se nopea. No niin, mikäs? Eli me saadaan kattoo sen. Joo, sen saadaan. Eli sä oot, se on siis tarkoittaa, että on liikkunut bussilla tähän lukuun. Joo. Vai on, niin siis, se on liikkunut ja sitten meni 90 vai sitten se on liikkunut ei, sieltä ei vaan, pois? Se on siis nyt 90. Se on mennyt 90 bussilla. Mm. No niin, tuolla. Toi... Mutta ei sinne päässyt. 90 ei saa liikkua ei bussilla. Bussilla. Ei niin. Niin se on äksä. Ei saa liikkua bussilla. Vähän lappu vaan. Ja tuokaa oikea lappu. Tuokaa oikea lappu. Joo. Opan se tosiaan, me mentiin taksilla. Mä epäile. Vitsi koettaa kusetta. Hyvä tota, löytää tuommoista. Tota siis, siinä 90 ei ole bussipysäkkiä. No niin, eli ton takia me halutaan sekin. Se bussipysäkit on noita, tota, noissa ruuduissa on tuolla, ne on puoliksi turkoose, jos niissä on bussipysäkki. Selvästi herra. Eli siis me mentiin taksilla sinne. Taksi on valkoinen, turkoosi on bussi. Metro on oranssi. Mä pääsen ton. Mut joo, nyt komissaariot tietää, että me ollaan 90, eli nyt, nyt voisi olla hyvä aika. Siitä ei päästetty tuohon, mutta sen saa sitoa. Sä pääsit noin lähelle. Pysäkiltä pysäkiltä. Näin. Nyt me voimme jatkaa seuraavaksi. Joo. Eli nyt niin, sitten kiireen vilkkaa jonnekin pakoon. Niin, se ei voi lähteä tuohon. Ei muuta kuin ehdottaa. Ehdottakaa vaan. Aivan, sä voit jäädä siitä. Mikä se on se under? Lähtee aika lujaa meitä kohti ja tosta ei ole pakoreittejä tosiaan ihan hirveästi. Kyllähän mun kannattaa siihen mennä. Niin, eli ensin pitää käyttää, ensin pitää lähteä taksilla jonnekin. Niin, se, ei mennä se ei voi myöskään mennä tuohon, niin. Koska seuraava erittäin lujaa pois. Niin, tai voi se mennä, mutta sitten se jää maahan. Mutta ehdottakaa. Siis okei, okay, eli sieltä tuli numero. Tai sitten se ottaa, joo. Se tai se ja. Ei tajua, että se menee tuohon. Okei, ja sinne pääsee ainoastaan taksilla, eli käytetään taksilippua. Ja partaduden numero. Niin, eihän se pystyy menemään tuohon liikkumisella ohitte. Ei kyllä se, jos mä oon tässä, niin, niin ei pysty. Ei voi pystyä, koska ei me voida mitenkään saada kiinni. Mutta jos se menee eri, niin. Niin, tiedätkö, että jos se meneekin tyyliin... Mitäs ne mustat jutut olisivat? Kyllä se pystyy, niin, kun menee tiettyyn... Ne on vaan minä, niin, vaan mitä vaan. Muistakaa, että meillä on pelin aikana 2 tuplasiirtoa ja 5 siis jokeria, joista... Eli seuraavalla vuorolla voisi olla aika hyvä käyttää jokeri, niin ne ei tiedä yhtään, mihin me lähdetään tuosta meidän seuraavasta paikasta. Aa, niin tossa kohtaa, joo. Mm. Et jos se käyttää tuplaliikkeen, niin sit me ei oikein tiedet, missä se on. No tiedetäänpä. Se on melkein pakko käyttää tuplaliikkeen. Näkyy se tuplaliikkuminenkin. Se on melkein pakko käyttää. Niin se näkyy tuplaliike silloin. Siis kyllä se jo näkyy, joo. Mm. Joo, ja sit tuolla on meillä passissa. Ja sit mä voin koittaa lähteä sen. Kyllä se kansiin mennä. Elikkä tuonne, elikkä 8, onko se 89? Kun muuten se kyllä menee sen jälkeen. Ja nyt mä käytän tämän mun eka undergroundin, mitä mä yritin aikaisemminkin käyttää. Se voi. Se voi kyllä sitten, jos se pääsee tonne, niin sitten se todennäköisesti lähtee tonne, niin pitäisiköhän mun tota suunnata. Ja nyt se ei ainakaan pääse tuplaliikkeellä tuohon metro. Niin metrolle se ei voi päästä. Sääli, että toi liikkuu mun jälkeen, toi sininen hämäläinen. Mä en pääse nopeasti mihinkään. Mä en pääsekään ihan tonne. Mä pääsen tonne metrolle. Tonne metrolle takas, sit haluaisin mennä tonne. Ja sit mä en lähde sinne. Tai sit mä voin mennä tänne, mutta tästä ei oo mitään järkeä. Kyllä mun... Tosta mä pääsen sitten kyllä menee tonne. Mm. Ja täältä mä pääsen. Sieltä pääset sit tänne, jos se lähtee tästä tänne. Hmm. Se saattaa minä lähteä. No, jos mä menen tonne, niin siinä mä blokkaan kyllä Jennin pääsyn tonne, mutta Jenni ei toisaalta tonne halukkaan lähteä. Mä menen siihen bussipysäkille varmaan sitten. Niin. Siinä ei ole paljon reittejä. Se vetää tuplaliikkeellä. Niin sinne pääsee. Tonne. Mä veikkaan, että tää on sillä herkullisin, koska se antaa sille mahdollisuuksia. No niin, nyt tuli paha paikka. Niin, tuolla toi punainen liikkuu. Tonne se jää.
Mutta ei sitäkään voi tietää. Mulla on mainista vähän vähissä ainakin. Tuonne. Joo, mä... Me ollaan vähän... Saa blokkaa, että mulla on tossa. Mä? Ei ku. Mulla on tossa se. Mut siis sä et voisit lähteä täältä. Pitäisikö... Ihan vaan sen takia, että jos se lähtee tonne. Mitä mieltä? Ootteko te vielä samaa mieltä tuosta seuraavasta siirrosta? Mä haluan, että mä liikun taksoon. Se näyttää niin, suoraan sanottuna pirun vaaralliselta. Mä voin lähteä bussilla tosta tonne alaan. Mä voin siis mennä bussilla tuohon. Mikä on kämänen paikka? Tämä näin. Niin se, missä sä nyt oot? Niin, koska mä pääsen... Se vai lyhyt matkoita tommosia. No niin. On kyllä yleensä aina. Että koitetaan sinne kehittää joku suunnitelma. 1, 2, 3. Mä jään siinä jälkeen, mut... miksi et sen... Miksi tää vaan menet tänne? No mitä mä tästä teen? Seuraava kerta. Sillä pääsit tännekin. No sillä mä pääsen kyllä sinne asti. Niin, sä menet tänne, jos se menee tänne. Joo. No joo, okei, nyt tehdään. Koska sit, joo, se ei voi, pakko lähteä. Max Tugeson menee, niin, onko tämä 82 bussilla? Ei se, niinku, ei se voi lähteä tuonne ylöspäin. Joo. Kai se voi, joo. Se voi lähteä. Herra niin, Vihreä menee taksella 14-15 ja kuluttaa määrärahoja, kun... Anna sonne. Joo, mä oon täällä julkisen. Tässä vähän. Pääseekö mä... En mä pääse tonne asti. Sen ei, joo. Sä pääset tonne. 14-15. Että jos haluaisi tuota jokea tuolla lähteä saarta tonne. Niin tonne pitäisi. Se on vähän pidempi matka. Menisikö mä nyt takas tonne? Niin, tai tossa on kanssa. Komissaariot lähestyy. Mulla on bussilipun. Venen keltainen siirtyy 124 bussilla. No, tossa. Rupeeko herra X hirttosilmukka olemaan vähän liian tiukalla? Sitten meidän lippuja tarvitaan. Tuplat on muuten. Tuplat ja mustat on merkittäviä joka tapauksesta. Mm. Tämä on tosi... kauan menee ennen kuin me saadaan tuo seuraava. Niin menee siinä jokunen vuoro sitten. Katsotaan mitä tässä on liikkunut. Pitäisikö mun tuolla mennä? Nyt me pystytään alkaa laskemaan sen mahdolliset paikat. Niin sitten kun näkee, mihin se on liikkunut, niin... Niin, mutta se alkaa isontua se verkosto. Milläköhän me saataisiin piirrettyä sitä verkostoa tuplaliikkeen mahdollisista tonne, paikoista? Tonne. En mä tiedä. Pystytäänkö tehdä semmoinen mahdollisuuskartta tuonne? Ei mielellään. Sä tiedät, se ei ole kauhean hauskaa. Mä mietin. No mut kato. Sä voit pyytää uuden paperin. Hei, joo, tervetuloa kaikille katsojille. Joita on nyt 8. Tervetuloa Tango Dada, meidän vanha uskollinen. Isomman mallinen. Okay. Viimeisin siirto on nyt toi Partaduden ja Opad. Otetaan siinä tosissaan tää peli. Se voi olla viimeinen ehdotus. Siellähän traketaan jo. Oletan ihan varma. Ei. Mä en ole edes takasta. Siis oikeesti näitä kannattaisi vaan noin tuplat ja mustat seuraa, mutta... Ehkä metro. Pitäisikö meidän lähteä? Pitäisikö lähteä kuitenkin tuplasiirrolla nyt? Sininen, onko sininen liikkunut jo? Ei. Sininen miettää. Telehämäläinen. Telehämäläinen. Komissaario hämäläinen miettää. Se on vaihtaa vähän persoone. Eikö tota niinku... Ja sanoo persoonallisuutta. Kuvasut on komissaariksi ylentänyt. Onko se ollut joku byrokraattinen myöläys vai? Joo, on. Se on ollut. Siis me tässä pöydässä päätettiin, meillä on yksi komissaari mukaan. Tai komissaari on itse päätti, mutta... Niin, no. Ei muut vastusta. Ole hyvä vaan. 90, se minkä merkkaat ainakin sinne. Mm. Sen mäkin mielessä mä menin ottaa paperiin. Niin siis saaks sit semmoseen puun tavallaan? Niin. Joo, se vaan... Mä pääsin sitten tuohon, jos se laajenee aika nopeasti se mahdollisuus. Mm. Jos laittaa tuonne. Onko matkalippuja tarjolla? Oon, mutta odotan nää viimeiset. Mä tuon ne kohta, kun joo. Siirtyy. Tuodaan niitä hakkeja lipun jälkeen. Jos se on jotain tupla, ei. Jos toinen tyy. Komissaario Hämäläinen siirtyy
Olisi järkevä siirtyä tuohon 4-1. Siinä on pidemmät liikkeet ainakin. Niin, mutta kun täällä olisi. Täältä mä pääsin taas niin. Sitten tonne. Totta joo. Mut johonkin sanon, ei niin. Missä sä siis liikuit? Ei mun oo kyllä järkevää mennä tohon, koska sä tulet tuolta bussilla tohon 2. Kun mähän jos mä meen tohon noin, niin voit sä tulla tohon metroasemaan. Niin, sitä mä just ajattelin, että mä tuun tohon blokkaan tonne, että jos se tulee tuplaliikkeelle tohon, niin se ei pääse niin. Tohon metroon. Totta, jos on ihan fiksu. Pitäisikö mun lähteä sitten vähän tonne etelämpään? Hiukataan se siltä, että siellä on laivamatka tulossa tai jälkeen. Me ei niin, mutta eihän me tiedetä, onko se laivamatka, mutta siis saattaa olla, mutta täällä on hyvin suurukkaa. Ei, ei yhtään huono kuin O-Pans. 52, kutuu 67 bussilla. Haluaako lipukkeen? Eikö täällä ole? Ai, se on kasattu. Täällä on vaan tavallisessa liikkeessä toi tota kartoitus. Se ei tule toimia enää sitten. Kiitos. Tulee... Sieltä on nyt pakko tulla tupla. Sitten kun tulee pimeä. Ei siis mä voi tulla mitään. Mm. Niin, jos se tuplaliikkeellä päättää sen, millä se liikkuu. Joo. Siis mun mielestä se voi olla vain yksi salattu ja yksi. Siis ei sitä salattuja. Niin, niin joo, se liikkuu sitten tollain mustatta salattuja. Joo. Ai niin, niin tuplaliikkeellä. Se musta voi olla mikä tahansa, se, niin kuin, mutta se voi myös olla venematka. Mm. Suoraan se. Tuplaliikkeellä ei saa selvä homma. Musta vai saa olla saa kai, eikä semmoista. No, uskotaan nyt O-Pantsen viimeisintä ehdotusta, eli tuplalla 105 ja 108. Sama. Niin mustat sitten on kyllä loppuun. Se liistuu. Mun mielestä mustia silloin niinku maks 6. Nyt sehän se ei voi soida mistään lisääkään, mut kyllä nyt tosta... Sano näköistä vaikka se tekisi mitä. Jos siellä on taksi ja bussi, mikä siellä hakijärjen mukaan on, niin mun on silti kannattaa mennä tuonne. Niin kannattaa, koska sä blokkaat sen. Ei se lähde sinne ylös. Mä luulen, että se lähtee tuohon 108. 108? Niin, niin. Mm. Niin, niin, joo, joo, joo. Se voi veneen. Sieltä ne pääsee kaikkein niin nopeita. Mutta siis ei se, niin tuplaliikkeellä se pääsee sinne. Niin pääsee. Mut, niin, siis tuplaliikkeessä on aivan varmasti. Me ei saada blokattua tota, mikä on vähän harmi. Mm, sitä mä jos katsoin, mutta tota, siitä se... Niin ei se siitäkään kauhean pitkä. No, kyllä se, nyt... se on vähän sillä tavalla, että voihan se jäädä tänne pyöriin, jos me lähdetäänkin kaikki tonne. Niin, Mutta sen takia tässä pitäisikin vähän lähteä silleen, että Tuukka menisi just tänne, tulisi täältä. Klaus menee tuolta ylhäältä blokkaan sitä, mä menen tohon ottaen sitä kiinni, niin sillä on tosi vähän mahdollisuuksia mennä. Siis jos sä menet tänne, niin sit kun kaksi se tulee... taksia, aha. Kaksi taksia. Kaksi taksia. Eli missä kaikki asiat voi olla. Se voi olla siellä. Tiiskas aina tota... No. 70. Ei siinä se ei. Ei voi olekaan, mutta mä katson tota ne kaksi ne... Mihinkä se tosta menee ja sitten sen jälkeen... Tota, 7291, 105. 19 ja... Ei kun 91. Niin totta. 91. 105. Mihinkään muualle se ei pääse. Ei. 72 se pääsee mihinkä. 71, 42. 71, 42. No 91 siis kyllä menee. 91 se ei... No se olisi päässyt siitä kyllä 72 sinnekin, mutta ei se nyt sinne mene, kun se pääsee yhdelläkin. Joo. Jaa. Paitsi jos se haluaa harhauttaa. Paitsi jos se on pyöriympyrät. 105 pääsee. Mitä 92 pääsee? 91. Eiku, mitä? Älkää vaihtako sitä koko ajan. Kyllä me sanottiin. Jaa, okei. Okay. Tää on taas uusia katsojia. 107. Niin. Nyt on vuorossa. Niin on nyt. Max pelaa Scotland Yardia, eli te olette herra X. Chattiin laitetaan ehdotuksia, mihin ruutuun liikutaan ja millä välineellä. Ja yleensä mennään täällä ensimmäisellä ehdotuksella eteenpäin. Ja koitetaan selvitä vielä seuraavat 19 siirtoa. Se voi myös olla ilman, että komissaariot pääsee samaan. Voi se myös siinä olla, jos se on renkannut. Luultavasti se ei ole mihinkään semmoiseen, mihin mä pääsen niin kuin siirtyä yhdellä siirrolla niin kuin sen päälle vahingossa. Niin, että niitä voisi laskea. Tai voi, mutta se on vähän ukkarohkeet tässä kohtaa. Niin, no siis 105 se ei ole varmasti. Ja tuskin 88. Mut mä luulen, että se on tuo 108. Tai 107. Koska mä en kuitenkin varmistaa ne, mistä se jää kiinni, jos se on siellä.
Niin, että menisi jonkin päälle vai? No siis, eli Klaussihan kannattaa mennä aivan varmasti. Mä en pääse kuin tähän. Ja se on niin, kuin se on niin hyvä paikka, että sinne. Mutta siitä se ei jää kiinni. Se on kuitenkin se voi jäädä kiinni 105-71, mutta molempiin niistä ei pääse. Se ei pääse kuin 3, niin se paljastuu taas paikkaan. Mä oon niin varma, että se on tuolla, koska se pääsee täältä näin pitkän matkan bussiin. Mutta sen takia Tuukan kannattaa mennä sille metrolla tänne. Kannattaisiko mun mennä tuohon 105 sitten vaan? Siis mun mielestä se kannattaa varmistaa se, että jos se on siinä. Jos on 71, niin on. Mutta se on tosi tyhmä. Se on siis 105 vai? Niin se olisi kyllä mulla tyhmä. Ja jos on 71, niin se on rohkeita silti. Ja mun mielestä meidän siis kannattaa tarkastaa sitä. 88 mulla on tossa. Niin se, jos on tehnyt niin, niin sit se on okei, okay, se on voittanut uhkarokeen jutun ja se selviää kasissa. Mutta meidän kannattaa mennä ehkä sen todennäköisyyden mukaan. Niin, että se menisi siihen asti, että saadaan seuraava vinkki. Mihinköhän se voisi olla menossa? Että se ei tee semmoista riskiä, mikä lopettaisi pelin nyt heti. No joo. Palallaan sieltä tullaan vaan tänne päin. Mutta se, että mitä kautta. Niin. Sitten on tietysti ihan hyvä katsoa semmoinenkin, että kun se paljastaa se kasissa taksilla, on hetki, että nähdään noita siirrot tänne. Ennen kuin pistätte ehdotuksia. Mutta siis jos se on tuossa 108, niin se on nyt hyvästi höynäyttää. Niin, mutta se on kuumottaa siinä kuitenkin sitten. Mietin, että nopeiten mä pääsen, no tosta mä oon 1, 2, 3 tai 1, 2. Sulla on maan. Mä taidan mennä tuohon 102, koska mä saan sit sen tosta, se ei voi ottaa venettä sen jälkeen. Voi ottaa, mutta sit se pitää ottaa tuplaliikettä perään. Sit seuraan tuplaliikkeä ja se näkyy taas. Mä voisin mennä niinku tohon ja sit mä pääsen sieltä jatkaan niinku tuolta. Kato, vois mulle ihan selkeä, mitä mä teen. Mä sain semmoista paikaa. Ja sama mun mielestä, mitä kauempana tuolla ollaan, sieltä tullaan vaan tänne päin. Mutta se, että mitä kautta. Niin. Sitten on tietysti ihan hyvä katsoa semmoinenkin, että kun se paljastaa se kasis, että kaikki pääsisi sinne jotenkin sinne, niin kuin, että olisi semmoinen taas spotti. Mä käytän mun bussilippuja, niin nyt aika tälleen. Totta. Sähän pääsit tosta nyt sitten, jos niin. Tai sä voit käyttää taksia, vai mennä tuonne metroon. Niin, totta. Mäkin voisin ehkä tähtää tuon metroasema tai päättää sen heti sitten osanteesta. Mutta joo, me tuohon, eli punainen 105 taksi. Punainen 105 taksi. Onko tuo mistiräksi? Katsotaan, kuinka oma jaksaa. Otetaan, no joo, jossain kohtaa otetaan pois toi valkoinen tuota. Joo, komissaario Stugeson käyttää taas bussilippuja. Menee 140. No niin, päivää. 140. Bussi 2 nyt, mitä siirtää? No. Herra Vihreä menee bussilla 15.29. Saaks toisen kynä? Niin, toinen kynä olisi jees. Mut kun tää on tämmönen budjetti, täällä niinku pihistetään kaikesta. Tai siitä taksesta ja... Tekisikö kuitenkin mieli mennä ehkä tänne mieluummin tuonne? Siis mun mielestä nimenomaan pihistää mehän loppumatka. Niin onhan toi varmaan sellainen nopeammin. Niin se on vaan, että sulla se riskeerät vähän sen sun bussi, mutta joo. Se on ihan totta. Paitsi onks sun mikä, no joo, kyllähän taksitkin aikanaan loppuu, mietin vaan, tässä on vielä niinku jonkun verran aikaa ennen tietää, mihin se menee ja ei se niinku tuolla asti. Mä vaan menen sitä taksilla. Kyllä sä pystyt taksilla. Se ei ole järkevä. Kiitos paljon. Niin no joo, no joo. Niin tuonne mä voin mennä taksillakin. Niin joo, totta. Mut tosta tuolta sä pääset. Ah niin, tuplaan käytetty. Pääsit tuonne 6.70. Niin ja todellakin tällä hetkellä chatinissa tää toimii Anselmo Band. Siinä on yksi tupla. Niin se on yksi. Siis siellä on kaksi tuplaa vaan. Ei niitä me ei voida antaa sillä mitenkään. Tavallaan tää oli tosi hyvä tulla tiltä just tuplana joulussa. Niin. Nyt se vaan, jos se livahtaa, niin se tarvitsisi vaan päästä livahtamaan ei liian kauas. No, sellainen painostus. Tää nyt tuhlailee tähän bussimatkaan taas ja se menee tonne 153 keltainen bussilla. Mä voin kertoa, että mistä Räksalta ei lopu bussit kesken. Ja komissaario Hämäläinen hyppää 6.7 taksiin ja menee 102. Ei pääse. Ei pääsekö? Oho, sori. Bussilla pääsee. Bussilla se komissaari menikin. Saman matkan.
that again, Mr. Ah niin, sitten on taas sen siirtoa kattu. Ei se muuten varmaan oikein voi metrolla liikkuakaan herkästi. No niin, päivä taas. Ei mennäkö, et huomaa, eikä, jos se on metro. Nyt meillä on tiedossa uudella uusia liikkeitä. Mä päivitin ne tuohon noin. Vielä on tulossa muutama. Kaksi siis. Eli te ette kuule, mitä me puhutaan. Alkaa se on vähän sille, että se on parempi tehdä kunnolla. Eli me ollaan nyt ensin. Siis eli turhaa me kuulutetaan vai? Ei. Tavallaan. No, ei ku katsojille. Se vaan hyvä. Nyt mä otan pois. Vai? Lisäksä lippuja sinne. Lisäksä ne lippuja. Niin, en mä tiedä, onko sitten ihan samaa tästä puhuta. Kantaa ne nää paljastukset. Tää melkein 90. Ai niin. Ootas nyt. Niin se meni taksilla nyt. Ei, kun, ei tuotiinko tänne joku uusi lappu? Sehän suhaa pelkkää taksia vai mitään muita käytä? Ei en tarvi. Paljastaa, jos se menee. Niin. Paitsi se, no niin, tai niin mustilla, mutta ehkä ne on sitten. No niin, mä päivitin noin liput meille tuohon, mitä meillä on käytössä. Eli taksilippuja 8, bussilippuja 11, metrolippuja 3, tuplasilippuja 1 ja piilolippuja 5. Mustat on ainoat, millä se pääsee veneelle. Mutta tässä kohtaa, jos sä käyttää musta, niin sit se olisi niinku toi olisi mä veikkaan, että se hämää. Niin, niin se olisi hämää niin, sitten. Niin, ja se, ja se kylmettää jäljen siinä, koska on kaksi liikettä tehnyt äkkiä taksilla. Ja sitten vielä pimeä liikenne, sitten ei enää ole mitään. Niin, se on tuo sieltä. Se on 108 tai 107. Jos et sä olis liikkunut tuohon, niin se voisi. Niin sit se silleen se voisi jäädä. Sitten se mustalla varmaan. Mut nyt me ajetaan sitä tänne. No niin, nyt me ollaan päivitetty kaikki nämä noitten hiton kyttien liikkeet tuolla noin. Komissaarit on liikkunut, saarit on silmukkaan aika tiukalla. Minnekään me liikuttais, eli me ollaan tossa. Me olemme. Me olemme tuossa sillan kupeessa 108, eli me voidaan mennä siitä bussilla tai taksilla. Eli bussilla pystytään meneen etelään pari ruutua, ei kun länteen pari ruutua, alaspäin yhden ruudun. Nyt en muista päätöstä, että noin on yhden ruudun ja itään yhden ruudun. Noit on päivästä. 117. Joo, eli mennään taksilla 117. Eikä saa noin. Ei ne kuule. Okei, joo. Eli salla 117 mennään. Kuuluu tota yhteen. Strips. Pistä niin, tota olaa päälle sitten, kun et puhu. Noin. Noni, me käydään nyt 117. Mennään kattoon. Taksi tuolla. Ehkä noin liikkuu. Mut se kannattaa liikkua kohti suurempia mahdollisuuksia. Niin, se on jo niin, en mä näe mitään muuta paikkaa kuin sitä. Niin. Kun eihän tää vaikka siis se olisikin niinku hämäystä mennä tonne. Niin, mutta eihän pidemmän päälle se vaan olisi sit bussissa. Se ajaa sitä vaan suppuun, koska sitten me saatais sen. Niin. Puskaradio kertoo, että tervetuloa Masse ja Lasmus. Hyppäs taksi. Niin kuin mä sanon, taksi tai musta. Okei, eli ne tiedetään, että se ei voi olla nyt tuolla. Ei. Ainakaan. Jaa. Eli se voi olla tota. Voisin mennä taksilla sinne 108 varmaan, jos ei ole mitään muuta perinteistä suunnitelmaa, niin mä luulen, punainen taksilla 108. No niin, eli siis tota, uusille pelaajille tiedoksi, että meillä tosiaan on Scotland Yard-niminen peli käynnissä ja me ollaan Herra X. Me ollaan toi oranssi rassi tuo kartalla. Me pystytään liikkuu valkoisilla takseilla, sinisillä busseilla ja punaisilla metroilla. Ja sitten meillä on piilolippu, eli me ei kerrota noille kytille, millä me liikutaan. Ja sitten meillä on tuplasiirtoja yksi käppale jäljellä. Tuossa sivussa näkee, että montako mitäkin lippua meillä on. Ja nyt te saatte, me odotetaan noitten, eka noitten viiden komissaarion liikkeitä. Sitten kun me tiedetään ne, niin te chatti päättää, että mihin me ollaan menossa. Mä tota, kun ollaan saatu noitten noin liikkeet selville, niin mä kerron vähän, että minkälaisia vaihtoehtoja meillä on liikkua tuossa noin ja mihinkä suuntaan.
Ja tosiaan, odotetaan hetki. Koska jos se olisi liikkunut tänne päin. Ai niin, se olisi siis olla, yksi, kun... kaksi. Se olisi neljässä kahdessa nyt. Mm. Tai... Ja punainen poliisi liikkui yhden askeleen tuosta alaspäin, meni joen ylitte. Vai mikä oja tuo nyt onkaan? Onko chatin osallistujat pelannut tätä peliä ennen? Ainakaan Twitchissä ei ole varmaan, mä en ole ikinä huomannut, että on kukaan pelannut, mutta onko muuten? Se tulee kahden siirron päästä näkyviin. Mm. Niin ei se ole voinut jäädä renkkaan sinne, koska se olisi siellä ihan kusessa. Mm, niin on. Totta kai kauan mä yksinään täällä. Niin, mutta sä blokkaat sen ainoa reitin ulos sieltä tällä hetkellä. Niin joo, eihän tuolla täytyisi pyöriä niin. Tuosta päästä. Toi on ainoa saama kohta. Me saataisiin sinne sumppuun aika nopeasti, jos se sinne... Mm. Sitten riippuen tuosta niinku tahdista, niin se voi... Kattokaa, missä siellä päin voi olla. Mä kuitenkin... Mä vähän niin siis se on nyt sitten, jos se on tullut, oletetaan, että se on tullut tuohon. Niin se voi olla liikkumisella, niin se on... kaikki ne yhden päässä olevat. Niin, tuolla tai tuolla. Ah niin, ei se voi tuolla olla, koska se ei taksilla niin, pääse. Taksilla päässä on 119 tai 117. Mm. Niin joo. Mietin, kuka mukaan lähtee lähteä sitten ylipäätään. Että mä varmaan myyn taksilla tämän. Tervetuloa. Jack Dance. Jos se on tullut tosta välistä, niin sit se on tullut. Komissaari Max Tugeson menee 133 toksilla. Me ei oikein voida sille mitään, sit, jos se on tarvinnut sitä, että se voi kuolla seuraavalla vuorolla. Ei se on. Ei voikaan, mutta me nähdään se sitten tuossa seuraavassa kohtaa. Ja nyt kaikki on sillä lailla, että... No, sit saadaan, voidaan vetää niin kuin, ja nyt se ei pääsi analyysi siitä sitten taas. Niin. Ja musta siirtyy kanssa tuon ojan ylitte tuosta. Hyppäsi. Niin joo, no sitten miettii, että mihin sä pääsit, kun se kahdeksannessa sitten taas paljastaa, että missä se on. Niin, että... niin mun tarvitsee liikkuu vielä kerran. Niin, niin täytyy joo. Se on nyt sanassa. Mä liikun neljään kahteen. Kaksi joo. Ysistä neljään kahteen taksilla. Vihreä. No mä ehkä ysin tonne sitten. Joo. Eli... Neljään kahteen. Toisen päin, toinen matka. Kielletön. Kielletön. Suoraan metrolla tonne. Ilmeisesti ei ollut 4-2. Joo, totta. Ei ole liikkunut sinne. Keltainen menee metrolla 185. Komissaario Hämäläinen liikkuu bussilla 86. Mitä liikuit bussilla? Bussilla 86. Niin, sitten seuraava liike. Ei vissi ole Twitchiä tässä. Mä en tiedä, voit siellä välillä olla. Niin se voi tulla nyt sitten. Jos se on tuossa 117. Ei sillä kyllä ole tikeet ikinä lopun. Niin joo, sittenhän se vasta kannattaa niinku no niin, käyttää niitä mustia. Nyt on kaikki liikkunut. Laitetaan liput tuohon vielä näkyville. Niin. Eli lisää taksi 10. Ei pääse nyt meneen tuolla laivalla. Joo, se ei pystynyt käyttää sitä. Bussiliput kohteen. Voisi se olla mitenkään laajan matkan päässä muuten? Ei. Ja metroliput. Ei, se on mennyt taksilla. 117, 119. Kaikki. Niin jompikumpi niissä voi olla. No niin. Nyt on kaikki liikkunut. Nyt pääs päättää meidän liike. Seuraava. Eli tässä nyt on semmoinen tilanne, että noi kyjät on aika lähellä meitä. Että ja arvaamattomia liikkeitä, että me pysytään. Missä ne on? Päihittää. Tuossa 70 ja... Ja täällä. Komissaari. Ei, anteeksi, tämä.
Hirtasaikka. Hirtajukaula. Tämä on aina missä se voi olla. Hei, tämä ei tiedä, miten vaihtoehto? Mä lähdin ajamaan, jos siellä tulee taksi taas. Elikkä... Mä varmaan lähdin tämän. Ainut vaihtoehdot on bussi ja taksi. Taksilla pääsee jo. Joka ilman suuntaan ja bussi pääsee. No ei pääse aika lähellä meitä, koska se liittyy taksi. Ei, ei pääse bussi. Tuossa ei bussiasemaa, missä me ollaan. 119. Ah, joo, elikkä... okei, okay, elikkä ei ole yhtään muuta vaihtoehtoa kuin taksi. Taksi johonkin suuntaan. Ylös, alas, oikealle, vasemmalle. Oikealle ei voi mennä. Oikealle ei voi mennä. Niin, 88 se ei ole vaarassa. Yrittää tuohon metriin. Joo, se voi mennä tuohon. Totta. Sillä piilokorta. Niin, sit se pääsee. Se on kahden vuoron päästä. Kahden vuoron päästä. Kertaan näin. Kuulee kaikki näin. Mä ajattelin, että mä voisin mennä bussilaista. Niin joo. Jos se liittuu tästä, nyt pääsee siis taksilla pohjoiseen. No niin, taksilla pääsee pohjoiseen, etelä ja länteen. Sanokaa minne, kun mennään. Jos ette ole kunnolla pöytää, niin... Sitten on tuki taas sillä tavalla. Elikkä pöytä on kartalla liikkeestä. Länteenhän ei voi mennä, koska se tulee toi seuraava komissaari. Länteen ei voi mennä, koska toi komissaari on perkeinen, on pyörimässä siellä. Elikkä me voidaan mennä pelkästään pohjoiseen tai etelään. Tai... Itä. Jos se liikkuu tähän, niin sitten... Okay. Itähän voi mennä, koska siinä on komissaari on myöskin Okay. ruudussa. Okay. Mutta me mennään... Mä ajattelin, että mä voisin ehkä mennä sitten tuohon se 3 viikkoa. Okei, okay. Okay. Mennään sinne. Eli mihin suuntaan? Pohjoiseen. Niin pääsee ainakaan alueen. Jos se on tuossa. Tai no, sitten on... En mä tiedä, jos menee täällä. Mä voin vielä kulkuvälineen. Niin, se viedään kulkuvälinekortti. Ja sitten seuraavalla kerralla se paljastaa itseänsä tässä. Oho, niin, kato, onks nyt joku vinkki saatu? Ei vielä ainakaan toivottavasti. Niin, mutta millä se kulkee? Taksilla. Joo. Taksi tuo, olisi... taksi vie tai vie tänään. Kyllä mun mielestä olisi ihan fine mennä bussilla tuohon. Tervetuloa Aulu. 135. Helvetin naapurista. Mä en tiedä, periaatteessa voisit mennä 117. Mua vaan häiritsee, miksi tää niin taksinappu oli väärin? Niin se vaan siitä ei kauhean äkkiä mihinkään. Se oli pimeä taksi. Aa, pistää sä tuon runnut, jos sä tarvii. Ui! Niin tosta pääsee kyllä metrolle ja bussille. Niin, mutta kato, kun tuota Krisu tulee varmaan täältä. Niin metrolle siihen. Toi! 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 Niin joo, et sit mä voisin kyllä mennä niinku taksilla tohon. Paitsi mitä kun täälläkin voidaan tulla sitten tähän niin kuin näin.